Terve! Pihalla taas. Mut ei voi auttaa. Ilma on mitä mainioin. Täällä on nyt muitakin kyllä pihalla rivitaloasumisen riemuja. Tuolta voi kuulua koira haukkuu ja naapurin pikkupoika tuolla on innoissaan, kun iskä ja äiti alkaa kohta grillata. Mutta haitanneeko tuo mitään? Koripallokentältä voi kuulua vähän pompotusta ja silleen. Mutta en millään nyt voinut ryhtyä tekemään tätä sisällä. Pieni rentoutus. Sellaisen ajattelin tähän kohtaan teille antaa. Sen voi sitten tehdä, kun siltä tuntuu. Illalla ennen kuin menee nukkumaan tai jos on jotain omajumppaa, koti, harjoitusta, mitä ikänä hyvänänsä nyt olisikaan mahdollisesti mielen päällä viikonlopun aikana, niin tämän voi sitten paiskata sinne perään. Voit istua, voit maata, ei ole väliä. Pääasia, että sulla on hyvä asento. Jos sä istut, niin selkä suorana, istuinluilla, tuolilla, lattialla, mikä hyvältä tuntuu. Ja jos makoilet, niin mielellään selimakuulla, ei ole väliä onko jalat suorana vai koukussa, jalkapohjat lattiassa. Siitä lähdetään sitten rakentelemaan sellaista rentoa hyvää asentoa. Kun olet sen asennon, sen paikan valinnut ja päättänyt, niin käy siihen. Sulje silmät. Ja aloitetaan ihan ensimmäiseksi hengityksen kuuntelemisesta. Annat sen käydä nenän kautta. Vähän tunnustelet, aistit miten vatsa nousee, kun hengität sisään ja laskee, kun hengität ulos. Ja sitten vähän hellitetään kehoa ennen kuin jatketaan. Istuen tunnustelet painoa istuinluulta toiselle. Asettelet jalkoja sillä tavalla, että alaselässä tuntuu hyvältä ja lantion alueella ei ole ylimääräisiä jännityksiä haittaamassa. Ja jos olet makuulla, niin koukkupolvet saa levätä toisiaan vasten kevyesti niin, että jalkaterät on vähän harallaan. Ja näin pääset sinne alaselän lantion hyvään asentoon. Jos taas olet pitkin jaloin, niin anna niiden retkottaa avonaisina. Jalkaterät vähän ulospäin sojottaen. Edelleen aistit sen hengityksen siinä itseäsi asetellessasi. Ja seuraavaksi pyöräytät hartiat auki. Rintakehän auki. Istuen kädet saa olla sylissä, polvilla, missä hyvältä tuntuu. Sormetkin hellittää. Ja selimakuulla annat käsien avautua pikkusen vartalosta irralleen. Tunnet, miten rintakehä avautuu ja hartiat hellittää. Pikkusen vielä leukaa alas, niskaa pitkäksi. Ja sitten tunnustelet kasvojen lihaksia. Ajatuksissasi käyt läpi niitä otsasta alkaen. Sieltä annat ensin ryppyjen oieta ja silmäkulmien hellittää. Kulmakarvojen välistäkin se rypistys lakkaa ja tunnustelet poskilihaksia. Annat niiden hellittää. Ja eritoten leukaperät. Voit liikutella vähän alaleukaa. Varmista, että sekin on rennosti, ettet pure hampaita yhteen. Ja hellitetään sitten vähän palleaa vielä. Uudestaan annat ajatusten käydä sinne hengitykseen.
Hengittelet normaalisti, pakottamatta, pidättelemättä. Tunnet liikkeen siellä vatsan kylkien seudulla. Ja jos tahdot, voit nostaa kädet kylkikaarille, siihen alimpien kylkiluiden päälle. Ja suuntaa nyt sisäänhengitystä sinne kylkikaariin. Aina kun hengität sisään, niin tunnet, miten ne vähän kohoaa, erkanee. Ja kun hengität ulos, niin ne laskeutuu takaisin omalle paikalleen. Sisäänhengitys kylkikaariin. Ja uloshengitys. Sisäänhengitys kylkikaariin ja uloshengitys. Anna sitten uloshengityksen vähän pidentyä ja lähde suuntaamaan sitä pallean suuntaan. Sisäänhengitys kylkikaariin. Uloshengitys sinne kylkikaarien väliin, palleaan. Se saa olla vähän pitempi se uloshengitys. Aistit uloshengityksen aikana, miten siellä pallea lihakset vähän hellittää. Kireys vatsan alueella vähenee. Aistit myös sen pienen tauon uloshengityksen jälkeen ennen kuin luontaisesti sisäänhengitys taas lähtee. Samalla kun hengittelet, niin aistit, miten keho hellittää, ajatukset rauhoittuu, mieli muuttuu levollisemmaksi. Ja vielä tunnustelet kylkikaariin, palleaan. Sitten voit pikkuhiljaa luopua tietoisesta hengittämisestä, pallea hengitysharjoituksesta. Ja anna ajatusten viedä sinut lämpimään paikkaan. Ajattele auringon paistetta. Ajattele kesää. Jos mielipaikkasi on ranta veden äärellä tai korkea kallio
josta on hieno näköala. Tai jos olet metsän ystävä ja samoilet kesällä mielelläsi auringon lämmittämässä metsässä. Etsi sellainen paikka ajatuksiisi, jossa haluaisit juuri nyt olla. Siellä paistaa aurinko. Tunnet, miten se lämmittää poskipäitä. Pieni tuulenviri vilvoittaa niin, ettei ole liian kuuma. Aistit sen valitsemasi paikan tuoksun. Onko se kuusen neulasten tuoksua tai kuumaa hiekkaa? Anna korvasi myös kuulla, mitä ääniä siellä kuuluu. Linnun laulua tai tuulen huminaa puissa, aaltojen loisketta. Anna itsesi hetkeksi keskittyä juuri sen oman paikkasi aistimiseen, nuuskimiseen, kuuntelemiseen. Ja samalla keho rentoutuu vielä lisää, annat sen upota sinne lempipaikkasi aistimuksiin. Vielä hetken voit viipyä omassa maailmassasi. Kaikki aistit avoimina. Keho rentona. Mieli levollisena. Sitten voit pikkuhiljaa tulla tietoiseksi taas siitä ympäristöstä, jossa oikeasti olet. Sen äänistä, tuoksuista, myös niistä äänistä, joita kuuluu täältä minun välitykselläni. Ja alat tunnustella kehoa, alat venytellä, pyöritellä, herätellä. Jos olet ollut ristiistunnassa, niin oio vähän jalkoja. Ja herättele niskaa, selkää.
Jos olet makuulla, niin voit kierähtää sieltä kyljen kautta ja kömpiä istuma-asentoon, johonkin mukavaan sopivaan asentoon, jossa vielä hetken voit pitää silmät kiinni. Vielä hetken voit aistia hengitystä. Ja sitten voit avata silmät. Kiitän sinua tästä hetkestä. Nähdään taas. Moi moi!